Joo, morjes. Tämmönen väliaikatiedote teille kaikille. Olette varmaan ihmetellyt, missä mä luuraan. Mutta sairaalassa. Kyllä, tosiaan sairaalassa. Tuossa vähän reilu parisen kuukautta sitten, niin multa lähti kirjaimellisesti jalatalta. Syykin tähän löytyi. Eli Guillain-Barrén syndrooma ja niin. Sen takia nyt sitten kuntoutus menossa ja niin. Tästä tulee nyt sitten asunnonvaihtoa ja kaikkea muuta hässäkkää. Eli käytännössä varmaan parin kolmen kuukauden päästä varmaan palataan normaaliin rytmiin, mutta mitään järkevää tässä nyt ei varmaan tapahdu, tai siis mä en saa varmaan mitään järkevää kuvattua tässä väliaikana, eli mutta siis jotain on tulossa, mä tiedän jo, eli tietokoneen huttua tulee ihan taatusti. Ainakin yhden uuden kotelon myötä. Sitten varmaan pari kameraa tulos, ehkäpä kenties tarvikkeinensa. Niin saatte niistä juttua ja mutua ja tuntumaan vielä tuosta niinku alkuvuodesta hankitusta kamerasta, niin pitäisi jotain tehdä tai videopätkää. Ja niin. Mutta katsotaan, miten tässä käy ja miten etenee, että en mä lopettamassa ole, vaikka moni niin ehkä saattoi ajatella, kun katosin yhtäkkiä eetteristä. Ja tämä nyt on tämmönen lyhyt informatiivinen pläjäys. Katsotaan mitä tapahtuu, katsotaan mitä mä saan kuvattua tässä näin välissä ennen kuin mä pääsen normaali rytmiin kiinni. Ja mitä mä saan muutenkin tehtyä. Että ideoita olisi paljon, mutta toteutus tällä hetkellä aika olematon, eli nolla. Ei pääse oikein toteuttamaan Ja sori kuvan ja äänen laadusta. Tämä on kuvattu puhelimella, kuten arvata saatatte. Mutta joo. Kiitos kun katsoit ja se on morjens.